Tervetuloa seuraamaan uuden Yamaha FC1 koeajon. Tuttuun tapaan aloitetaan kokeilemalla kuminpoltto-ominaisuuksia. Tyylikkäät vauhtipurnikset sujuvat jammulla mallikkaasti. Donitsin pyörittäminen on jotenkin tahme, johtuen ehkä osaksi todella pitkistä välityksistä. Tästä huolimatta Yamaha saa 8 purnispistettä. Seuraavaksi kokeilemme endoja ja heti saammekin huomata, että FC1 kärsii paljon etupään pito-ongelmista, todennäköisesti johtuen keulan erikoisesta geometriasta. Mutta pidon saatuaan pyörä käyttäytyy hyvin endossa, pisteitä 7,5. Sitten keulimisosio, joka ei ensivaikutelmallaan juuri kiitoksia ansaitse. Yamaha tappelee kovasti vastaan, kun sitä yrittää käskeä pystyyn. Jo ykkösellä keuliessa kytkien avustus on välttämätön ja kaasu pitää vääntää pohjaansa, jotta päästään keulimaan. Arvosana keulimiskyvyistä laimeahko 7. Yleisesti ottaen Yamaha FC1 on hyvä ja mukavan tuntuinen pyörä, mutta stunt drivingin siitä ei menopeliin saa. Sitten mennään plussiin ja miinuksiin. Ensin miinukset. Luvattoman usein yritettäessä keulia Yamaha ei suostunut nousemaan pystyyn, vaan rupesi piirtämään omaa sulkuviivaa asfalttiin. Tämä johtunee aivan liian pitkästä takasvingistä. Jalkatapit on sijoitettu käsittämättömään paikkaan. Liikkuminen pyörän kanssa on turha hankala. Miinuksiin kuuluu myös etupään surkea pito, joka aiheuttaa todella noloja tilanteita ja välillä jopa vaarallisia. Viimeisenä ison miinuksen saa takajarru, joka muistuttaa tuntumallaan enemmän mätää kakkosnelosta kuin jarru. Ja sitten plussat. Audikkaat ja tyylikkäät purnikset onnistuvat, koska voimaa on riittänyt. Ulkonäkö on Yamahassa ehdoton plussa. Selkeä mittaristo mielestämme ansaitsee myös maininnan plussiin. Kaiken kaikkiaan Yamaha on hyvä yleispyörä.